Moikka ja tervetuloa takaisin mun Tube-kanavalle. Tänään on spesiaalipäivä, koska tänään päästään maistamaan Suomi-väkyytä ensimmäistä kertaa. Ainakin tällä kanavalla, ja mä veikkaan, että kauhean moni muukaan ei ole sitä vielä syönyt, koska sitä ei niinku täältä Suomen maalla tuoteta hirveän paljon, ja sitä on niinku, se on vasta niin alkutekijöissä se Suomi-väkyyn tuottaminen, että sitä niinku, mä en ole ainakaan missään kaupassa nähnyt, mä oon kuullut, että joissain ravintoloissa sitä on tarjolla ja tämmöistä, mutta niinku, mä en ole sitä itse nähnyt. Nyt mä olin tuonne Kivijalkabutcherin Reneen yhteydessä tästä näin, koska mä kuulin, että he leikkaa, tai siis Rene leikkaa siellä Jyväskylässä sitä, ja siellä hän myöskin niinku dry age kypsyttää. Ja sovittiin, että jos sieltä jää, kun hän niinku kuitenkin myy ne erissä pois ne lihat, mutta sovittiin, että jos sieltä jää jotain niinku pihvejä ylimääräisiä, niin mulle lähetetään sieltä yksi. Ja niin kävikin, eli mä sain sieltä nyt sitten tämmöisen 415 grammasen Dry Age ulkofileen Suomi Wagyusta, ja tää on tosiaan ohraahon tilalta, tää on luomulihaa, ja tätä on Dry Age kypsytetty 30 päivää. Ja tämähän on tää Suomi Wagyu, niin se niinku wagyu-lihaa, sitä ei niinku puhtaana saa mistään niinku muualta kuin Japanista, ja tääkin on niinku Black Anguksen kanssa risteytys, joten niinku se on mun mielestä niinku ihan hyvä lähteä sen kanssa risteyttämään, koska siitä tulee hyvää lihaa. Mutta tämä on 89,90 maksaa kilo ja tosiaan 30 päivän dry age kypsytys. Ja tämä ostin ihan omilla rahoillani, itse asiassa kuljetuskin sieltä Jyväskylästä yhdelle pihville oli ihan järjettömän kallis, mutta tämä oli niin hienoa lihaa, että tätä oli vaan pakko saada. Sitten sitä vastaan otettiin Jumbo City Marketista taas kerran, kun siellä kävin, niin löytyi tämmöinen Aussi Wagyu ulkofile. Ja tämä on 119 euroa kilo ja tätä on 340 grammaa. Ja niin kuin näkyy, niin se on pikkasen ehkä isompi niin kuin kooltaan tuo ulkofile, mutta niin kuin kuitenkin marmori on about sama, ehkä pikkasen parempi tässä niin kuin Aussissa kuin tässä suomalaisessa. Mutta taas tämä Suomi-väkyy, niin se on niinku dry age kypsytetty, ja tämä Aussi-väkyy todennäköisesti ei ole. Siitähän ei ole tietoa, että se saattaa olla, että siinä on pari viikkoa jotain dry age kypsytystä, ennen kuin se on leikattu, niin auki ja lähetetty tänne Suomeen. Eli tämä on sieltä Jumbo City Marketista, ja tämä on törkeän hyvän näköistä, niin kuin on tämä suomalainenkin, ja nyt pistetään nämä vastakkain. Eli kuitenkin niin kuin Suomi Wagyu, se on niin alkutekijöissä, että se niin kuin välttämättä ei ole niin kuin mitään maailman parasta lihaa, mutta se menee nyt testiin. Mä haluan tietää, onko se hyvää, ja mä uskoisin, että tekin haluatte sen tietää, että onko tämä semmoista, että sitä kannattaa niin kuin metsästää oikein kissojen ja koirien kanssa. Aussi Wagyun tuottaminen on todella pitkällä, jolloin niin kuin, se on aika semmoista laatutavaraa, niin kuin vakiolaatusta laatutavaraa, eli kun sieltä tilaa, niin siellä on ne BMS-asteikot sille marmorille ja kaikkea, jota taas Suomessa ei todellakaan ole. Ja nyt tämä on todennäköisesti semmoinen 4-5 marmoriasteikolla, en ole ihan varma, koska sitä ei siinä tiskissä ollut siinä kohtaa, kun mä tämän nappasin mukaan. Ja mä en itse asiassa muistanut nyt sitä selvittääkään niin lihamestareilta, mutta nämä on niin kuin about marmoreltaan samat, kumpikin on niin kuin wagyu-risteytyksiä, niin mikäs tässä parempaa? Pistetään Suomi wagyu-testiin. Eli tehdään tuo Weberin pallossa nämä kummatkin ja tehdään ne siellä silleen reverse-tyylisesti, eli tähän Suomi-versioon laitetaan se mitterin mittari kiinni, koska se toimii tässä hyvin ja se on aika paljon paksumpi pihvi kuin tämä niin kuin Aussi-versio. Ja se nostetaan sinne 45-47 asteeseen ja laitetaan tämä Aussi-väkyykin sinne ihan hetkeksi aikaa, eli ei todellakaan paljon tarvitse, se on niin ohkaneet, että vaan ihan pikkasen, sanotaan semmoinen 3-4-5 minuuttia. Ja sen jälkeen nostetaan ne kummatkin pois sieltä ja laitetaan oikein semmoinen kunnon helveti tuli sinne käyntiin, pinnat hyväksi ja sen jälkeen päästään maistamaan. Mutta näihin tulee mausteeksi suolapippuri, koska mä haluan maistaa sen itse lihan, että kumpi näistä on niinku parempi ja onko tämä Suomi Wagyu nyt vielä sillä tasolla, kun se pitäisi olla. Niin nyt ei mitään muuta kuin mausteet pintaa, Weberi kuumaksi ja mennään tekemään.
No niin, tästä päästään availemaan näitä lihoja, ja nämä näyttää törkeä hyvältä, ja vielä sen verran lisää tästä lihasta, eli tämä on tosiaan nurmiruokittua, 32 päivää dry age kypsytettyä, eli mä sanoin vähän väärin tuossa äsken. Ja tämä australialainen on edelleenkin vähän mysteeri, eli se on todennäköisesti tosiaan 4-5 BMS-score, eli tosiaan nyt meni lyhenteetkin sekaisin, kun mä olin niin innoissaan tästä lihasta. Näihin tulee pelkästään suola ja pippuripintaa, jotta tosiaan maistetaan nyt se liha mahdollisimman hyvin. Sen jälkeen laitetaan tuo mittarin mittari siihen paksumpaan, eli tähän suomalaiseen kiinni, ja sitten ei mitään muuta kuin Weberi kuumaksi ja mennään grillaamaan. No niin, nyt päästään maistamaan, ja itse asiassa pelotti aika paljon, että tämä aussiversio menee yli, mutta siitäkin tuli törkeän hyvän värinen. Tämä Suomi näyttää todella hyvältä, ja mä nostin sen sieltä pois siinä kohtaa, kun se oli 45 astetta. Eli se oli niinku, mä ajattelin, että otetaan se pikkusen aikaisemmin, niin saadaan vähän parempi pinta siihen, tai saadaan vähän enemmän aikaa siinä niinku suoraan tulella, ja se niinku näytti toimia. Eli nyt te maistetaan, eli Suomi Wagyu. Eli Black Angusen ja Wagyun risteytys. Ja tää kiinnostaa kyllä todella paljon. Nyt testataan. Ui vitsi, toi on hyvä. Siinä itse asiassa on sitä niinku Wagyun makua, joka on niinku vähän semmonen... Totta kai siinä on, kun siinä on, mutta niinku... Aivan törkeen hyvää. Siis oikeasti aivan sairaan hyvä liha. Että nyt on vaikea niinku enää uskoa, että tämä aussiversio olisi parempaa kuin toi, koska tuo oli aivan niinku loistavaa. Mut nyt maistetaan, eli aussi, wagyu, ja veikkaisin, että 4-5 oli se Marvelin score tässä, näin nyt testataan. Sekin on hyvää, mutta Suomi-versio kyllä maistuu niin kuin enemmän. Eli tämä on ehkä vähän enemmän niin kuin sinne Japski-Wagyun niin kuin suuntaan, maultaan,
tämä Suomi-versio, mutta se Suomi-versio, niin kuin siinä on ehkä semmoista lihan makua enemmän mun mielestä. Testataan nyt vielä toinen. On kyllä hyvä. On kyllä tosi hyvä, mutta se on niinku, toi on ehkä lähempänä, tämä Aussi-versio, niin se on ehkä lähempänä sitä niinku japanilaista versiota, tästä väkyystä, kun taas tämä suomalainen on ehkä niinku lähempänä sitä niinku Black Angusta, mutta siinä on niinku hyvää semmoista väkyyn makuun myöskin niinku mukana. Ja tämä on tietenkin, kun tämä on dry-aged kypsytetty, niin tämä on vähän ehkä niinku, sanotaan mehukkaampi, mutta niinku vähän ehkä kuivemman oloinen, niin kuin tälleen päältäpäin katsottuna kuin tämä Aussi-versio, mutta otetaan vielä. Aivan loistavaa lihaa. Ei siis, mitä tässä nyt enää niin kuin sanomaan. Siis kummatkin on törkeen hyviä. Näistä kahdesta mä ehkä kuitenkin menisin tähän niin kuin Suomi-versioon. Ihan vaan sillä varjolla, että siinä oli mun mielestä niin kuin parempi lihan maku. Että tää on niin kuin, jos haluaa miettii tai niinku testata, että miltä maistuu semmoinen niinku puhtaampi wagyu, niin siihen tämä Aussi-versio on niinku parempi. Mutta se on myöskin niinku 30 kalliimpaa kilolta, niin kyllä mä niinku ehdottomasti tämä Suomi-wagyun kimppuun menisin. 90 kiloa tosta lihasta, mun mielestä oikeastaan niinku tyrkeä hyvä hinta. Ei se nyt halpaa ole, mutta ei se ole mieskään niinku mikään älyttömän kallis. Et mun mielestä se oli niinku hinnaltaan se oli ihan siinä, missä pitääkin. Mutta nyt hei, pistä kanava seurantaa, tykkää tästä videosta, jaa tää kavereen, nekin näkee, että millaista tää liha on, kuinka hyvää se on. Ja me nähdään taas seuraavaan videoon.